Aloitellaanpa tuosta klassisesta todennäköisyydestä. Eli sille on hyvin yksinkertainen laskukaava, laskusysteemi. Eli klassinen todennäköisyys, tai oikeastaan otetaan sitten todennäköisyys sille, että asia A tapahtuu, lasketaan näin ja merkitään myös näin. Eli meillä pitäisi oppia merkkaa aina näitä todennäköislaskennan laskuja näin, että otetaan isolla P:llä probability, todennäköisyys, suoraan englannista. Iso P sille, että asia A on joku lause, määritellään siinä lauseella tai muutamalla sanalla, että mitä tässä nyt odotetaan, mitä me lasketaan, mitä me mitataan. Vaikkapa, että heitetään noppaa, tulee kutonen. Se voisi olla meillä tämmöinen asia A, joka tapahtuma todennäköisesti me määritetään. Ja P on tosiaan se, tarkoittaa, että tässä on todennäköislaskenta kysymyksessä. Lasketaan sille, että suhteutetaan aina niitä meille puhutaan suotuisia tapahtumia. Lukumäärä, LKM, lukumäärä. Ja sitten kaikki mahdolliset. Suhteutetaan näitä suotuisia kaikkiin mahdollisiin vaihtoehdot. Kaikkiin mahdollisiin vaihtoehtoihin, miten voi tapahtua. Eli esimerkiksi mä heitin tuossa äsken, että heitetään noppaa, tulee kutonen. Se suotuisa tapahtuma, meillä on ainoastaan se yksi suotuisa, että tulee kutonen. Niitä on yksi, lukumäärä on yksi. Heitetään noppaa, kaikki mahdolliset tapahtumat, tämä jakaaja. Niin siellä on kuusi kappaletta, miten tämä homma voi päätyä. Esimerkiksi. Otetaan tuo vaikka ihan ekaksi esimerkiksi. Tätä on nyt ehkä vähän vaikeampi, että heitetään normaalia kuusi sivusta noppaa. Mikä on todennäköisyys? Tämä on aika universaali, kun te joudutte miljoona kertaa tässä kurssin aikana kirjoittaa tuo todennäköisyyden, niin ihan huoletti mun puolesta saa käyttää todnäk. Se on aika yleinen lyhenne, että saadaan lukua 4 suurempi lopputulos. En nyt viittinyt sitä kutosta kysyä, kun se on niin yksinkertainen jo teille. No joo. Nyt kun lähdetään kirjaa tätä laskuna, niin ensin määritellä, että joo, P, probability, todennäköisyyslaskenta, tehtävä. Eli aloitetaan aina sillä. Määritellään sanallisesti, tai ehkä jos tämä on matemaattinen tämä tehtävä, niin voisi jollakin matikan kaavallakin suurempi kuin. Tässä voisi esimerkiksi käyttää, että x on suurempi kuin, x on lopputulos sille nopaa heitolle, ja se on suurempi kuin 4. Voisi käyttää suurempi kuin merkkiä ihan huoleti. Vaikkapa, mutta voisin kirjoittaa sanallisestikin, että se meidän tapahtuma on nyt, että tulee suurempi kuin 4, eli tulee vitonen tai kutonen. Ihan vaan tälleen lyhyesti, muutamalla sanalla. Määrittelet, että mitä te laskette. Se auttaa teitä itseäkin. Tämä pitäisi opetella niin kuin rutiiniksi todennäköislaskennan tehtävissä. P ja sitten sulkujen sisään, mitä tässä niin kuin odotetaan, mitä me mitataan, mitä lasketaan. Ja sitten suotuisat. No tossahan ne on jo määritelty. Meillä suotuisia tälle keisille on se, että tulee vitonen tai kutonen. Eli just tämä suotuisten vaihtojen lukumäärä. Niitä on 2 kappaletta. Ja kaikki mahdolliset tapahtumat, miten se voi päättyä se homma, nopaheitto, niitä on 6 kappaletta, koska nopassa on numerot 1-6, normaalissa nopassa. No siinä on meidän todennäköisyys. Voidaan sieventää tietenkin 2 ja 6, niin kakosella voidaan supistaa 1/3 1/3 vastaus. Mitä tämä suomeksi tarkoittaa, niin keskimäärin. Tämä tarkoittaa sitä, että keskimäärin, te heitätte noppaa, niin teillä tulee 1/3 heitolla tapahtuu se, että tulee vitonen tai kutoon. Mitähän tämä suomeksi tarkoittaa. Mutta ihmiset ymmärtää monesti todennäköislaskennan väärin. Eli ei tämä tarkoita sitä, että jos te olette heittäneet jo 2 kertaa, ei ole tullut 5 tai 6, suurempaa kuin 4,
Niin ei se tarkoita sitä, että väkisin sillä kolmannella tulee. Että todennäköisyyteenhän liittyy aina tuuri, että vaikka se todennäköisyys on tämä, voi silti mennä 10 heitto kertaa, että ei tuu vitosta eikä kutosta. Kaikki, jotka on pelannut Kimbleä, tiedättekö peli? Mä en enää ikinä suostu pelaamaan sitä, se on niin rasittava tuuripeli. Mutta anyways, niin siinä pitää saada kuton, että pääsee lähteä koko systeemiin se nappula sinne kiertämään. Ja sitähän voi joutua hakkaamaan monta kymmentä kierrosta ja kaverit pettää siellä kaikki nappulat liikenteessä ja itsellä itkukurkussa siinä ja koetat takoa sitä, että tulisi se kutonen. Ei se välttämättä tuu, vaikka se olisi, pitäisi tulla yhden suhe kuuteen joka kuudes kerta. Mutta ei se sitä tarkoita. Tuo on todennäköisyys. Se voi olla tapahtumattakin. Ihan samalla lailla, kun mulla oli se johdantoesimerkki, mä porisin siitä, että ne Audi-kuskit törmää todennäköisemmin kuin se Skoda-kuski, niin voihan se olla niin, että joku Audi-kuski ei ikinä törmäile. Ja sitten naapuri Skoda-kuski kolohii jatkuvasti postilaatikkoa ja autotallin ovea ja milloin minne. Ne on todennäköisyyksiä, eli ymmärtäkö niitä niin kuin tavallaan faktoin. No joo, kaikki tietää sitten, että tämä mulle riittää, tämä murtolukuus on tarkka, koska jos tästä otetaan laskinversio, niin yhden suhde kolmeen, kaikki tietää, että se on 0,33333 päättymätön desimaali, niin mä en oikeastaan ole tämmöisessä tehtävässä kiinnostunut tästä. Mutta näistähän me päästään sitten prosentteihin käsiksi. Eli prosentti on aina yksi sadasosa, kymmenesosat, sadasosat, tuossa on sadasosat, niin 33,3 prosenttia on nyt tämä, jos joku tykkää prosentteina ajatella. Ja joskus se kysymys voi olla, että määritä todennäköisyys prosentteina. Eli näin. Nämä kaikki on ihan valideja vastauksia tässä tehtävässä. Eli myös tämä desimaali 0,33, niin sekin ymmärretään, kun te olette aloittanut, että tämä on todennäköislaskennan tehtävä. Ja vaikka vastauksen, että 0,33, niin sekin ymmärretään ihan niin tavallaan todennäköislaskennan tehtävän vastaukseksi. Että kaikki nämä on hyviä vastauksia, mutta ehkä paras tietenkin tämä tarkka vastaus. Tämmöinen on tärkeä kuin vastatapahtuma. Eli, tai aloitetaanpa, no joo, mennään tuolla otsikolla, väliotsikkoja. Tapahtuman A, vastatapahtuma, merkitään. Mä en valitettavasti tällä saa sitä oikein, mutta puuttuu tästä kasiosta vielä tiettyjä ominaisuuksia, mutta se merkitään teillä oppikirjassa niin A-viiva päällä, eli A ja sitten viiva päälle. Ja mä nyt vaikka itse sitten kirjoittelen sitä, että te voitte paperille kirjoittaa vaan, että A-viiva päällä. Mä vaikka kirjoittelen sen aina, että vastatapahtuma on. Ja se lasketaan näin, että P, A on vastatapahtuma, on aina sama kuin yksi kokonainen miinus A on todennäköisyys. Ja vastatapahtuman todennäköisyys on aina yksi miinus se A on todennäköisyys. Ja tuo yksi tuossa on nytten tyypit 100%, yksi kokonainen 100%. Ja mä nyt otin ensin tämän teoriassa, katsotaanpa käytännössä, jatketaan tätä ensimmäistä esimerkkiä. Otetaan esimerkki, ykkönen jatkuu. Määritään esimerkin tapahtuman. Mä aloitan lainausmerkeistä, saadaan lukua 4 suurempi lopputulos. Vastatapahtuma ja laske sen todennäköisyys. Eli ekassa esimerkissä oli tuo saadaan lukua 4 suurempi lopputulos. Mikä on tämän vastatapahtuma? Jos A tapahtumaatta mikä on se A vasta, eli te kirjoitatte sinne A-päälle.
mikä on tuo vastatapahtuma. Eli suomeksi siis päinvastainen, täysin päinvastainen tapahtuma. Miten muotoilette ensin suomen kielellä? Saahan lukua 4 suurempi. Onko se, että saadaan lukua 4 pienempi? Mitä olette mieltä? Ei ole suoraan tolleen, ei voi suoraan vaihtaa. Lukua 4 suurempi, me äsken se lyhennettiin, että no sehän tarkoittaa suomeksi, että tulee nopalla 5 tai 6. Eli nythän meillä pitää huomioida just se, että nyt se 4 ei tullut tässä, sen vastatapahtumassahan silloin tulee 4, 3, 2, 1 ja kaikki muut nopaan lukut. Jos tämä oli kerran tuo, tulee 4 suurempi, tulee 5 tai 6, niin sen vastatapahtumahan on, että tulee 5 pienempi, 4, 3, 2, 1, kaikki muut. Näinhän se täytyy mennä. Jotakin tapahtuu, tai sitten päinvastaista tapahtuu. Vastatapahtuma on suomeksi, että päinvastaista tapahtuu. Ja jos lasketaan tämän todennäköisyys, saadaan lukua 5 pienempi, eli tulee 1, 2, 3 tai 4. Eli mä lähdin vaan tuosta suoraan, mä en käyttänyt mitään tämmöistä kaavaa, vaan lähdin vaan tuosta suoraan miettimään, että saadaan lukua 5 pienempi. Ja nämä, silloinhan se on, mä olisin pitänyt ottaa kaikki tuosta tuohon kaavapuolelle. Meillä on 4 suotuisaa, 1, 2, 3 tai 4, ja kaikki ne on taas 6 vaihtoehtoa, eli sievennetään 2:lla, 2:3 on se todennäköisyys. Tarkkana vastauksena 0,666666 niin edelleen. Ja siinä maali. Ei oteta sitä, että ei uuta pyöristämään epätarkkoja. No nyt tyypit, tämä kaava tarkoittaa sitä, että kerran tämä saadaan lukua 5 pienempi. Oli vastatapahtuma tälle, mitä me laskettiin äsken. Niin mehän oltaisiin voitu suoraan käyttää sitä alkuperäistä tapahtumaa aata, tulee 5 tai 6, 1/3 vähentää 1:stä, 1/3 on pois, niin meillä tulee just tämä 2/3. Olisi voinut myös laskea on yhtä kuin 1 miinus p. Tämä kaava näin. Vastatapahtuman kaava. 100% 1 kokonainen miinus. Saadaan 5 pienempi, eli saadaan 4 isompi. Ja kun me on laskettu kerran, varsinkin koska me on tämä jo laskettu, niin 1 miinus 1/3 2/3. Meillä ei olisi tarvinnut miettiä tätä ollenkaan. Oltaisiin voitu mennä suoraan tähän. Ja varsinkin joskus, kun nämä on, silloin kun te huomaatte, että no mun on hankalampi laskea tämä. Tämä oli helppo tehtävä. Tämä nyt oli aivan sama, että miten me nämä nopaiset. Nämä on niin 6 vaihtoehtoa, miten tämä voi mennä kaikkineen. Niin. Mutta periaatteessa tätä oli hankalampi laskea 4 enemmän. 4 vaihtoehtoa versus tämä 2 vaihtoehtoa. Niin kyllä tätä nyt hitaammin laskisitte tuossa, kun tällä vastatapahtuu. Silloin kun te huomaatte, että se vaihtoehtojen määrä on vaikea, iso, hankala laskea, niin kannattaa ehkä miettiä tuon vastatapahtuman kautta. No joo, otetaanpa vielä esimerkki 3 ja lähdetään sitten laskeskelemaan näitä asioita. Luokassa on 16 poikaa ja 12 tyttöä. Opettaja ottaa yhden tyypin
kantoavuksen kannetaan vaikka jotakin tietokoneita laturikaappiin tai jotakin muuta vastaavaa kokeen jälkeen. Otetaan vaikka A-kohta, että mikä on todennäköisyys, että A-kohta, niin tässähän määritellään, että todennäköislaskennan tehtävä tapahtuma on, että kantavuoksi tyttö, tai pelkästään vaikka tyttö tässä tilanteessa. Sinä hirveästi tarvi runoilla siihen. Suotuisat vaihtoehdot, kuinka paljon niitä on? No, 12 kappaletta näistä kaikista luokkalaisista on tälle tapahtumalle suotuisia. Kaikki vaihtoehdot, paljonko niitä on, 16 plus 12, 28. Pystyykö sieventämään? No, parillisia lukuja, niin melko varmasti pystyy. Esimerkiksi pystyykö nelosella? Ei, pysty nelosella ainakin kolmonen ja tuohon se menee 7 kertaa. 3/7 tarkka todennäköisyys. En ole oikeastaan kiinnostunut. Mä en tiedä, että jos mä tulen 7 ja 3, niin varmasti tulee joku desimaali, joka on ala. Voin mä sitten tehdä, mutta ei tämä hirveästi auta asiaa. 3/7 eli 0,428, eli noin 42,9% näköisyys. No joo, tässä nyt oli vaan helppo tehtävä, oli tarkoitus vaan hoksauttaa teitä tuosta vastatapahtumasta, että nythän tämä on täysin, tämä B-kohta on ton A-kohan vastatapahtuma. Eli lasketaan vastatapahtumalla eli se pojan matkaan lähtö on vastatapahtuma, B poika on yhtä kuin 1 miinus B-tyttö, eli tuo tyttöjen todennäköisyys on jo laskettu, niin 1 miinus 3/7. Mietitte yksi kokonaan se 7 osina, 7/7. Eli 4/7. Ei ole pakko noita väliä vaan, että jos on selkeä itselle, niin saattaa mennä vaan.